Kiitoksia. Hyvää aamupäivää ja terveisiä Satakunnasta, Huittisista. Täällä on tullut aamupäivällä todella hyviä puheenvuoroja, näkökulmia ja tämä meidän tuotos on esimerkki ehkä niistä Pohjois-Savon mainitsemista ketteristä kokeiluista, että Satakunnassa on toteutettu sitten sellaisia muun muassa. Meillä sivistystoimessa on ollut melkoisia haasteita varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen palveluverkon suhteen, että hyvinkin pitkälti on tuo varhaiskasvatuksen kysyntä muuttunut viimeisten vuosien aikana ja ollaan jouduttu tekemään aika paljon tällaisia tulipaloratkaisuja. Varsinkin päiväkotihoidon ja vuorohoidon kysyntä on kasvaneet todella paljon ja hyvinkin väliaikaisia satelliittiyksiköitä ja tällaisia ratkaisuja jouduttu tekemään. Ja perusopetuksen osalta puolestaan niin meillä on melkoisia investointitarpeita siellä ja hyvin erilaisia tilanteita eri oppilaitoksissa. Eli meillä on palveluverkossa isoja kouluja, missä on suuria opetusryhmiä. Sitten taas on laskevan oppilasennusteen pieniä kouluja, missä on hyvinkin pienet opetusryhmät. Ja ollaan haluttu tämä meidän kokonaisuus tuoda tarkasteluun, että miten me pitkäjänteisesti meidän toimintaa ja palveluja ja palveluverkkoa kehitetään. Ja meillä palveluverkkoselvityshän tehtiin ja tilattiin ulkopuoliselta asiantuntijalta. Ja siinä tuotettiin eri vaihtoehtoja tulevaisuuden palveluverkoksi, mutta ei haluttu jättää sitä siihen, vaan haluttiin ottaa siihen keskusteluun mukaan myös lapset, lapsiperheet, henkilöstö, kuntalaiset, päätöksentekijät. Ja mehän ollaan sitouduttu tähän LAPE-hankkeen yhteydessä meidän toimintakulttuurin muuttamiseen ja hyvinkin selkeäksi tuli tuossa jo alkusyksyllä, että tämä on se keino, millä tavalla me nyt lähdetään sellaista ketterää kokeilua tekemään ja siitä sitten pikkuhiljaa jalkauttamaan koko muuhun toimintakulttuuriin. Meillä oli aika kattavat kohderyhmät tässä meidän lapsivaikutusten arviointiprosessissa, että otettiin mukaan varhaiskasvatuksen lapset, huoltajat ja henkilöstö, perusopetuksen oppilaat, myös pidennetyn oppivelvollisuuden, kehitysvammaiset lapset mukaan ja huoltajat, henkilöstö, kuntalaiset ja sitten nuorisovaltuusto toki myös. Menetelmät oli moninaisia, piirtämistä, haastattelua, sähköisiä kyselyjä, toiminnallisia menetelmiä oppilailla ja myöskin sitten toki ihan tällaisia perinteisempiä lausuntopyyntöjäkin. Ja mukaan me saatiin toki sitten minä ja varhaiskasvatusjohtaja siellä oltiin aika pitkältikin sitä suunnittelua tekemässä, mutta saatiin mukaan oppilaskuntien ohjaajia, opettajia ja myöskin sitten koulunjohtajien rehtoreita, päiväkodin johtajia. Eli tällainen moninainen prosessi meillä tehtiin viime syksynä ja se oli aika tiiviillä aikataululla tuotettu, että me saatiin se kouluverkkoselvitys marraskuun alussa, ne tiedot meidän käyttöömme ja jo ennen sitä edeltävänä perjantaina meillä oli meidän ydintiimin valmennus, että miten me tämä arviointi toteutetaan ja marraskuu meni siinä hyvinkin laajamittaisessa arvioinnissa ja keskustelussa ja tiedon käsittelyssä ja koonnissa ja yhteiset tällaiset infotilaisuudet meillä oli sitten marraskuun lopulla jo. Eli hyvinkin moninaista tietoa, erittäin paljon ja paljon keskustelua herättävää. Ja asia eteni niin, että joulukuussa sivistyslautakunnassa ja sitten tämän vuoden tammikuussa kaupunginhallitus ja valtuusto linjasi palveluverkkoasiaa. Hyvin nopeasti on kaikki mennyt eteenpäin. Mutta se, mitä oikeastaan yhteenvetona tästä meidän Huittisten prosessista saatiin, niin sellaista tietoa, mitä meillä ei muuten olisi ollut käytössä, että me voidaan toki tehdä oletuksia ja ajatuksia siitä, että mitä me mietitään, että näin varmasti ihmiset kokee ja ajattelee ja mitkä on heidän tahtonsa, mutta tämä tiedon moninaisuus yllätti meidät ja myöskin se monipuolisuus, että tuli sellaisia näkökulmia, mihin me ei oltu varauduttu. Huomasin myös sen, että meillä tätä meidän tietoa, niin siihen viitattiin, sitä arvostettiin ja niitä tuloksia kuunneltiin. Se oli erittäin niin kuin antoisaa huomata siinä, että matkan varrella tätä kannatti. Aika oli hyvin rajallinen ja siinä on meillä paljon opittavaa, eli seuraavalla kerralla, kun tehdään näin suuren prosessin yhteydessä lapsivaikutusten arviointia, niin annamme sille enemmän aikaa. Eli huolelliseen suunnitteluun pitää panostaa ja myöskin siihen, että kaikki ymmärtää, mistä tässä on kyse.
Mutta kokonaisuudessaan mä olen todella tyytyväinen siihen lopputulokseen ja itse siihen prosessiin myös. Ja yksi tällainen, mikä helpotti sitä ymmärrystä ja tiedonkulkua, niin oli tämä meidän blogi, mihin me sitten aina tuotettiin tietoja mahdollisimman varhain. Ja huomasin, että myös tiedotusvälineet mielellään sitten viittasi ihan niihin sisältöihin, mitä siellä oli siellä blogissakin tuotettu. Pääosin myönteinen suhtautuminen meidän kunnassa tähän oli. Arvostettiin tätä, että halutaan tällaista toimintakulttuurin muutosta tehdä. Se kannusti yhteiseen keskusteluun ja vahvisti sitä osallisuuden tunnetta kaiken ikäisillä. Mutta tämä toimintakulttuurin muutos vaatii vielä hyvin paljon, että olemme erittäin varhaisvaiheessa vielä, että esimerkiksi kuntalaisten osallistuminen ja osallisuuden tunne, niin ehkä se on vielä sellaista vähän passiivisempaa asiakasroolia, että heidän mukaan ottamisensa ja enemmän keskusteluun saattamisensa, että he kokee, että heillä on mahdollisuus sanansa sanoa ja vaikuttaa, niin siinä on tekemistä vielä. Ja myöskin se ymmärrys siitä, että kun toteutetaan tällaista laajaa keskustelevaa arviointiprosessia, niin me ei välttämättä tiedetä, mikä on lopputulos ja se avoimuus, millä keskustellaan, että lähdetään todellakin siitä, että me emme asioita valmiina ole päättäneet, vaan me voidaan tuottaa tämän prosessin aikana uusia vaihtoehtoja, mitkä voikin olla ne vastaukset ja päätökset. Ja tämän prosessin myötä ollaan tosiaan sitouduttu, että nyt tästä lähdetään toimimaan ja arkeen jalkauttamaan, ei välttämättä aina näin isoilla prosesseilla eikä selvityksillä, vaan ihan arjessa pienimuotoisemminkin toimien. Tässä on muutama esimerkki oppilaiden tuotoksista. Meillä niin sanotut lauttaoppilaat, eli kehitysvammaiset oppilaat, heiltä haluttiin myös kysyä sitä heidän kantaansa, että jos tulee muutos ja isompaan kouluun muiden oppilaiden yhteyteen siirrytään, he on nyt joutuneet olemaan tilan puutteen vuoksi omissa satelliiteissaan, niin he tuotti kivoja ajatuksia siitä, että he koki muutoksen myös myönteisenä. Saadaan uusia ystäviä, isompi luokka, enemmän tekemistä ulkona. Ja toki myös ne huolenaiheet he toi esiin. Entä jos ei saadakaan ystäviä ja miten siellä pärjätään? Eli kuvien keinoin he kommunikoi ajatuksiaan. Ja sitten toiveita myöskin. He toivoivat, että kohdellaan kaikkia nätisti ja olisi yhteisiä leikkejä ja helpommin pitäisi päästä syömään. Ja muistakaahan myös se, että tarvitaan myös isompi WC. Ja se, minkä he halusivat muille kertoa itsestään, niin he sanoivat, että olemme iloisia, hyviä, onnellisia ja äänekkäitä. Ja tämähän kaikki viime syksyn melkoinen puristus, niin kyllä siinä oli todella tärkeänä apuna Satakunnan LAPE-hanke, Satula-toimijat. Oikeastaan tämä meidän koko prosessi lähti siitä, että oivallettiin, että tässähän on nyt se paikka, missä me tätä ketterää kokeilua tehdään. THL:n tuki on ollut aivan mahtavaa. Samoin meidän draamapedagogi Lotta taitavine työkalupakkeineen niin on ollut tässä mukana auttamassa. Ja ilman heitä emme olisi saaneet puoliksikaan niin paljon aikaiseksi. Kiitos siitä. Ja kiitoksia tästä. Sitten on varhaiskasvatusjohtaja Johanna Kortesalo Ainasoja. Joo, eli tervehdys minunkin puolestani. Varhaiskasvatusjohtajana kerron tässä tämän meidän varhaiskasvatuksen esimerkin. Eli Eijan kanssa työparina toimittiin ja meidän hyvät yhteistyökumppanit ja yhdessä suoritettiin tämä meidän muun akuuttien aiheiden ohella niitä lavaprosessin. Meillä tulee olla yhteinen käsitys siitä, mikä tukee lapsen hyvinvointia parhaiten. Yhteinen käsitys. Se ei synny ilman uudenlaista keskustelukulttuuria. Yhteistä käsitystä ja ymmärrystä ei hoivayhteisöissä, opetusyksiköissä voi syntyä ilman yhteistä keskustelua. Se tarkoittaa uutta toimintakulttuuria. Me eletään hyvää aikaa, monet aiheet tukevat toisiaan. Uusi opetussuunnitelma, uusi varhaiskasvatussuunnitelma ja nyt tämä LAPE-aihe, lavaprosessi, nämä tukevat kaikki toinen toisiaan. Niissä on hyviä välineitä luoda uutta toimintakulttuuria. Varhaiskasvatussuunnitelma pyytää meiltä suunnitelmaa arvioinnista,
osallisuudesta. Meillä tulee olla suunnitelma, miten me harjoitetaan osallisuutta, millä tavalla me osallistetaan vanhemmat ja lapset. Lapsen varhaiskasvatusta suunniteltaessa, toteuttaessa ja arvioitaessa lapsen mielipide ja toivomukset on selvitettävä ja otettava huomioon. Siitä se lähtee. Mä koin tämän lavaprosessin, että vähän pystyn tämän aiheen meidän oikeudellisesta määräyksestä, varhaiskasvatussuunnitelmasta toteuttamaan, kun mä alan toteuttamaan tätä lavaprosessia. Lapsen vanhemmille ja muille huoltajille on annettava mahdollisuus osallistua. No tuossa Eija esittelikin jo, eli me lähestyttiin kyselyin henkilöstöä ja huoltajia. Me kysyttiin, minkä tyyppistä. Me tarvittiin tietoa siitä, millainen on hyvä oppimisympäristö, millainen on hyvä koulu, millainen on hyvä päiväkoti. Mitä mieltä ollaan meidän palvelusta, mitä siinä on kehitettävä ja mikä onnistuu. Me kyseltiin näitä kysymyksiä aikuisilta, eli osallistettiin aikuisia, henkilöstöt oli mukana, perhepäivähoito, yksityinen päiväkoti ja meidän omat päiväkodit ja huoltajat, näiden yksiköiden asiakkaat huoltajat. Ja lapsilta me kysyttiin, millainen on kiva päiväkoti ja koulu, ja me käytettiin tällaista piirros- ja kerrontamenetelmää. Ja se prosessityö oli tämän muotoinen, eli lapset tuotti piirrokset yksiköissä, johon sisältyi sellainen pieni kerrontaosuus, jossa lapsi kertoi tästä piirroksestaan, mikä oli hänen käsityksensä kivasta päiväkodista. Esikoululaisilta kysyttiin, että heidän käsitys hyvästä koulusta, tavallaan sitä tulevaa. Ja sisällöanalyysillä nämä työt teemotettiin erillisen ryhmän toimesta. Eli sisällöanalyysi, jossa aiheet teemoitetaan tavallaan, mitä aiheita siitä materiaalista nousee, mitkä on ne vahvimmat teemat, niin sitä tällä tarkoitetaan. Ja tämä erillinen ryhmä, siinä oli THL:stä mukana ihmisiä ja meidän LAPE-hankkeesta oli koordinaattoreita ja perhepäivähoidon ohjaajaa minun lisäkseni. Eli mä halusin, että se on laadullisesti kestävä se meidän tarkastelu. Ja sen takia se halusin korostaa, että tässä oli erillinen ryhmä, kuka teki tätä teemottelua. Ja sitten kun lähdin purkamaan tätä piirrosten antia, niin jaan sen vielä teemottelun lisäksi tämmöisen välittömän ja välillisen hyvinvointivaikutukseen. Ja päiväkodeista piirroksia tuli, meillä on lapsia noin 500, niin päiväkodeista piirroksia tuli oikeastaan hoitopaikoista. Tässä on myös perhepäivähoitoa mukana. 132 ja esikoululaisia sitten lähes yhtä paljon, 102 piirrosta. Ja yleistä oli, että lapset haluavat sisätiloilta muunneltavuutta, kodikkuutta, elämyksellisyyttä. Ja lapset toivo kodikkuuden elementtejä. Ja siitä ajattelin, että hoitopaikka koetaan merkittäväksi kasvuympäristöksi. Lapsella tänä päivänä on monta toiminta- ja kasvun ympäristöä, jotka toisaalta hajottaa lasta lapsen keskittymistä, nostaa hänen stressitasoaan. On iltapäiväkerhoa, koulua, aamu- ja iltapäivähoitoa, kahta eri perhettä, monenlaista toimintaympäristöä. Lapset ilmaisivat selvästi, että hoitopaikka, sinne haluttaisiin liittää tämmöisiä kodikkuuden elementtejä. Mahdollisuutta liikkua ulko- ja sisätiloissa, lapsi tarvitsee liikettä ja tilaa. Ja nehän on aina sellaisia aiheita, että nämä tarkoittaa sinne toimintakulttuuriin sitten niitä muutoksia. Eli että me sallitaan se liike ja tila siellä meidän yksiköissä. Lapset muistutti hoivan kokemuksen merkityksestä. He halusivat muistuttaa, että heidän oppimisympäristö tarvitsee lepoa, levolle tilaa, ruokatila on tärkeä ja turvallisuuden elementtejä. Ja ulkotiloilta lapset toivovat rakennettua ja rakentamatonta ympäristöä. Toisaalta kyselyssä tuli, näissä piirroksissa tuli selkeästi esille se, että lapset on myös tottuneet siihen, että ympäristö on aika rakennettua. Ja tämä arviointi, niin se, mä näkisin näin, että se on juuri oivallinen tapa. Sen, mä haluan jättää sen varhaiskasvatuksen joka vuotuiseksi toimenpiteeksi. Tässä on esimerkki, mitä mä oon ajatellut, miten mä voisin toteuttaa tätä. Meillä on varhaiskasvatuksen johtoryhmä, joka voi, tämä on esimerkki vaan,
Se voi asettaa vuotuisen tavoitteen. Se pohtii, mikä on meidän varhaiskasvatuksen lapsien, mikä on se tavoite, mihin me haluttaisiin pyrkiä tai mitä me halutaan tutkia. Ja sitten me päätetään se menetelmä, otetaanko me tänä vuonna käyttöön videointi tai sadutus tai piirros- ja kerrontamenetelmä. Ja sitten tuloksen myötä laaditaan sitten kehittämissuunnitelma. Eli se, mikä tulos tulee, niin siitä katsotaan, että mitä suuntaviivoja se antaa meille. Ja tätä prosessia niin pystytään tekemään sitten ihan henkilöstön kehittämisen näkökulmasta. Mä pystyn hallinnon ihmisenä määrittelemään, että asettamaan tavoitteen, että mihin suuntaan mä haluan viedä henkilöstöä, niin mä asotan siihen tavoitteen ja mä mietin, mikä se menetelmä on. Tavallaan tämä ajattelumalli tavallaan niin antaa paljon esimerkkejä. Tässä me pystytettiin näyttely näistä lasten töistä ja korostasin, että tämä näyttely on, mä halusin luoda siitä yhteisöllisen kokemuksen, että kun mennään tekemään lapsia koskevia päätöksiä, niin me voidaan lautakunnan kanssa mennä näiden näyttelyständien ohitse ja perehtyä siihen, mitä ne lapset on puhuneet. Että tämä on vaikuttava aina, tämä lasten töiden näkeminen. Ja lapset määritteli hyvin perusaiheita. Kaverit, eläimet ja luonto ja elämyksellisyys. Tämä eläinten läsnäolo oli sellainen, että me huomattiin se, että lapset haluaa tällaisia pehmeitä arvoja sinne kuulua sinne arkeen. Tässä yksi päiväkodin johtaja toteutti tällaisen mindmapin, eli näinkin voi asiaa sitten lähestyä ja purkaa. Ja tämä on oikeastaan se, mitä ounasteltiin ja mihin päädyttiin, eli perusaiheita saatiin tietoon. Ja mä korostan, että tämä on aina vaikuttavaa tietoa päättäjille myöskin, että kuullaan se, mitä lapset oikeasti ajattelee, eli hyvin perusaiheita. Ihmisen psykologia eikä lapsen hyvinvointiaiheet ei ole muuttunut aikojen kuluessa kauheasti, vaikka eletään monenlaista digiaikaa, mutta nämä perusaiheet löytyy edelleenkin. Kiitos. Kiitoksia. Ja voidaan nousta ylös hetkeksi sillä aikaa, kun draamapedagogi Lotta Mikkonen jatkaa. Moikka vaan kaikille minunkin puolestani. Mä oon ehkä tämmönen vähän täällä nyt tämmönen outo lintu. Mä en voinut tuolla alussa, kun kysyttiin, että mitä tahoa edustatte, niin en voinut mihinkään nostaa kättä, mutta se on mulle ihan tuttua. Mä olin tässä projektissa nyt täällä Huittisissa draamapedagogin nimityksellä, mutta taidekasvatus on tämä mun työ, mitä mä teen freelancerina tuolla Tampereella, eli hyvin monitahoisesti tätä kulttuuria ja taidetta työssäni. Lasten ja nuorten kanssa, mutta myös aikuisten silloin tällöin. Ja mä olin siis se henkilö, joka jalkautui sinne kouluille kyselemään näitä asioita Huittisten koululaisilta. Munkin työssä nyt ensimmäiseksi lähtökohta oli siis se, että mitä me haluttiin niiltä lapsilta tietää. Eli tämmöisiä kysymyksiä muodostettiin, että mitkä on niitä asioita. Ja siinä oli oikeastaan tässä työskentelyssä oli niinku kaksi vaihetta. Että toisaalta me Huittisissa haluttiin tietää siitä nykyisestä tilanteesta, että miten lapset ja nuoret kokee sen tämänhetkisen koulun tilanteen. Ja sitten kun tässä oli taustalla nämä mahdolliset muutokset, niin myös sitten sitä, että miten ne mahdolliset muutokset sitten vaikuttaisi lasten elämään ja mitä he ovat siitä mieltä. Tämä oli siis minun työskentelyni lähtötilanne, nämä kysymykset. No, mitäs lapset sitten oli mieltä? Aika usein mä luulen, että ihmiset, jotka lapsivaikutusten kanssa tekee töitä, niin kuvitellaan, että lapsien niin kuin toivomukset koulun ja muun suhteen olisi kauhean tämmöisiä epärealistisia, että sinne toivottaisiin huvipuistoa tai muuta tämmöistä, niin sehän ei oikeastaan pidä paikkansa. Mä en törmännyt tämmöisiin suuriin toiveisiin juuri ollenkaan. Eli aika semmoisia perustoiveita
pihaa toivottiin, että siellä on paljon tekemistä ja se on iso. Ja toivottiin myös, että siellä on tosiaan sitä luontoa, mutta olisi myös selkeitä rajoja. Eli vähän semmoinen turvallisuus tuli myös lapsilla siitä piha-asioista. Sitten tuo jännä tuommoinen, että usein musta tuntuu, että aikuiset on vähän närkästyneitä, jos lapset esimerkiksi tuo tämmöisiä asioita esille, että he haluavat hyvät tuolit luokkiin, että se koetaan jotenkin kauhean, mutta niinhän me halutaan työpaikoillemme. Kuka meistä haluaisi istua niin kuin ergonomisesti huonoilla tuoleilla, ja se on meille ihan perusjuttu. Eli tämmöisiä tuotiin esille. Halutaan hyviä tuoleja, ja sitten toivottiin niistä kouluista semmoisia tiloja, persoonallisia tiloja, että kaikki luokkahuoneet ei olisi valkoisia ja että siellä olisi tämmöistä monipuolisuutta. Ja lapset on aika tämmöisiä oikeudenmukaisia, että ne halusivat, että opettajat ovat ei pelkästään heille, vaan kaikille muillekin lapsille oikeudenmukaisia. Nämä tuli aika paljon, siis nämä toistu samat asiat. Ja tietysti oppilaissa se, että kaikki kunnioittaisi toisia ja ei kiusattaisi ja ei häiriköitäisi tunnilla. Ja nämä tämmöiset hyvä yhteishenki, mukavia opettajia, oppilaita. Ja sitten tuli aika monessa tuli esiin, että semmoisia hyviä puolia, kun lähdettiin, että no mikä siellä on, niin semmoiset asiat, mihin lapset kokivat itse voimansa vaikuttaa, niin ne koettiin aika hyviksi. Eli kun oli tämmöisiä retkiä, johon he ovat saaneet itse vaikuttaa, tai aika monilla kouluilla oli tämmöisiä erilaisia välitunteja. Että se välitunti ei ollut enää sitä, että sinun on pakko mennä ulos, vaan joillakin kouluilla oli tämmöisiä, että liikuntavälitunteja, johon he ovat saaneet sisällöllisesti itse vaikuttaa. Niin ne koettiin positiivisina asioina. Ja sitten tietysti tämmöiset kiusaaminen, melu, nämä oli tämmöisiä keskeisiä asioita, mitkä oli niin kuin huonosti. No sitten toinen puoli oli tässä kouluverkkoselvityksestä nämä mahdolliset muutokset. Eli että jos alakoulut yhdistyisivät yhdeksi isommaksi alakouluksi, no siellä tietysti ongelmia koettiin, että tulee niin isoja määriä samaan paikkaan, niin sitten se aiheuttaa sitä hankaluutta. Ja koska kyse oli aika pienien yksiköistä, niin siellä oli myös semmoinen perheenomaisuus aika tärkeä, että sitten koettiin, että ei tunnekaan enää samalla lailla oppilaita ja opettajia. Opettajilla ei ole enää aikaa kaikille. Mutta sitten löydettiin myös hyviä puolia, että olisi enemmän ihmisiä ympärillä, tutustuttaisiin. Ja sitten tämmöiset, niin kun jos omassa koulussa oli esimerkiksi liikuntamahdollisuudet rajatut, niin se voisi parantua tai valinnaisten aineiden osalta voisi tulla muutosta. No tämä yhtenäiskouluajatus sai paljon enemmän tämmöistä negatiivista ajatusta. Sitä ei koettu kauhean paljon hyväksi, että toki jotain niin kun hyviä puoliakin siinä, että koska nyt on 6. ja 7. luokan välissä tulee tämmöinen iso muutos ja se on aina niin kuin tämmöinen pelottava asia, niin sitten siinä ehkä se kynnys madaltuisi. Ne oli tämmöisiä hyviä puolia, mutta aika usein koottiin huonoksi se, että kun se ikäero on niin valtava näiden oppilaiden välillä, niin vanhemmat oppilaat antaisi huonoja esimerkkejä nuoremmille, että se oli ehkä tämä suurin pelko, että sitten siellä tulisi muutenkin tämmöistä tai pelkäämistä ja tämmöistä. No sitten näihin menetelmiin. Mitä mä siellä lasten kanssa tein? Mun mielestä aika oleellinen asia on se, että ennen kuin mä niiden kanssa mitään rupesin tätä työskentelemään, niin mä saan niiden kanssa jonkun kontaktin. Mä pelasin, leikin nuorempien lasten kanssa, vanhempien lasten kanssa mä keskustelun aluksi. Eli se, että pelkästään saa sen jään murtamaan, niin sen jälkeen se työskentely on huomattavasti helpompaa. Ja mä koin, että Huittisissa oltiin erittäin innokkaita osallistumaan. Mä en koe, että yhdessäkään koulussa olisi mun vaikea ollut saada tietoa. Ja sitten tuli esimerkiksi tämmöinen esimerkki, että yläkoululaiset toi esille, että viimeksi kun heidän pihansa uudistettiin, niin heiltä ei kysytty. Se tehtiin kesäloman aikana. Ja he olivat aika ihmeissään, että miksi he eivät saaneet siihen osallistua. No ehkä itselle tuommoinen niin kuin ymmärtäminen menetelmistä se, että ne ehkä pitää kuitenkin yksinkertaistaa aika paljon. Että kun mä tein draamajuttuja, niin ne menetelmät itsessään on aika keskeisiä. Näissä jutuissa se kuitenkin se tieto, että mitä me halutaan sillä menetelmällä saada, niin ne on keskeisiä. Ja myös se, että
jos joku juttu ei toimi, niin sitä muokataan. Eli tässä nyt se joustavuus koko ajan tämän projektin edetessä. Tässä on sitten 3 erilaista terveisiä. Eli meillä oli tärkeää myöskin siinä, että mentiin vähän muiden rooliin. Mietittiin, lapset mietti toisten näkökulmasta asioita. Ja tässä on oppilaat lähettävät toisillensa terveisiä. Tällaisia täällä kirjoitettiin. Sitten lähetettiin myös terveisiä opettajille, tulevalle opettajille, mitä asioita halutaan, että otetaan huomioon. Opettajan pitää tajuta se, että kun tullaan uuteen kouluun, niin heidänkin pitää saada aikaa omaksua uuden koulun juttuja. Ja sitten kirjoitettiin tsemppiviestejä itselle, että millä tavalla siellä uudessa koulussa pärjättäisiin. He halusivat olla hyviä ystäviä. Kiitos kaikille.